Moikka kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa mä esittelen kaikki mun sledgehevoset, varset ja ponit. Ja tää mun huone on aika sotkunen. Ja tuolla on mun remontissa oleva sledge-talli-alue. Mä oon siis muuttanut. Nyt mulla on uusi huone. Ja mä en sen takia pystynyt kuvaamaan videoita, koska on ollut vähän kaikenlaista tätä remppahässäkkää tässä, kun on vaihtanut huonetta. Ja tälleen, mutta nyt esitellään sitten nää mun sledget, että saatte edes jotain videoa sitten, mutta pidemmittä puheitta aloitetaan tää video. Ja mä aloitan tuolta ja tuun noihin vähän oudompiin sitten myöhemmin, mutta eiköhän vain aloiteta ja voitais vaikka tässä esitellä aina sitten jokainen yksitellen ensimmäisen. Tässä pystyssä. Ihan samaten pystyssä mä pidän tätä, mutta tässä on siis Nelli ja tää on mun ite maalaama. Tää on Welsh Pony Tamma ja no Nelli on tämmönen aika perus. Tän maalaus ei nyt ole ihan maailman parhaiten onnistunut, mutta no on tää mun mielestä ihan kiva. Tää ei kauheasti myöskään pysy pystyssä, niin sen takia mä tätä kauheasti ehkä niin kauheasti käytä. Mutta kun se nyt pysyy ihan hyvin pystyssä. Toi jo, tässä oli Nelli. Seuraava on Felix. Ja Felix on tämän näköinen. Felix on tosiaankin Saksan ratsuponi Ruuna ja Felix on tällainen aika perus poni. Seuraavaksi on Heppa täältä. No ei tääkään nyt kauhean iso, mutta siis tämmönen. Niin tää on Clover ja tää on Islannin hevosori. Joo. Niin tää on Clover ja tää tuli siitä 2023 siis, niin siitä joulukalenterista mun muistaakseni. Joten joo, tää on tällainen. Sitten mulla on tämän kaksoisveli tällainen. Tässä on Salama. Ja Salama on niinku käytännössä sama hevonen, mutta vaan eri värisenä. Ja no Salama on myös Islannin hevosori. Ja no tässä on tällaiset kaksi. Ja mä oon aina pitänyt ne silleen veljeksinä. Tää on veljekset sitten. Sitten on Lego. Mä en oo ihan varma Legon rodusta, mutta Legohan tuli siitä Areenasta. Tai siitä Size Areena-setistä, mikä tuli silloin viime vuonna. Niin, tää tuli siitä. Ja mä en ihan varma Legon rodusta siis, mutta kun Lego on se toinen edition, se mitä myydään niinku kaupoissa, tai ainakin myytiin kaupoissa siis niin se on niinku Oldenburg, niin mä en tiedä onko toikin Oldenburg, mutta mä en oo oikeastaan ikinä silleen miettinyt Legon rotua, mutta no Lego on tällainen tamma. Ja se on tosta kolhiintunut, joka ärsyttää mua, mutta muuten Lego varmaan mun lempparisleiseppä oikeesti, mitä mulla on tällä hetkellä. Tai ainakin yksi lemppareista. Sitten on Ässä. Ässä on toi 2024 vuonohevos, siis Norjan vuonohevos, jos ihan tarkkaan ollaan, mutta kuitenkin niin tää Ruuna. Vaikka siis täällähän lukee, no ei se nyt tarkennu, mutta siis täällähän lukee 2023, tai 23, mutta koska niin esimerkiksi 2025 uutuuksissa lukee 24, no ihan sama. Mä nyt yksi alkaa selittämään, mutta siis, että no, niin kuin, että tää on siitä 2024. Tämmönen. Ja tää on S. Ja sitten on vähän vanhempi heppa. Mä en muista tää vuosiluku, mutta tää on siis mun ensimmäinen sledgehevonen. Mun muistaakseni. Joo. Tuolla on mun ihka ensimmäinen sledgehevonen ja tää on Pompula ja tää oli Pizzatamma ja tähän tuli sen tallin mukana, mikä on niinku tossa. Tähän tuli sen mukana, mistä tuli myös Mirella ja no ihan sama. Joka tapauksessa tässä on mennyt oikeesti näin kauan ja mä oon esitellyt vasta 6 hevosta. Mut joo, tässä on Pompula. Sitten on tää heppa, jonka piti tulla sit 2024 joulukalenterista, mutta mullapa siitä tuli tämä heppa. Niin joo, mutta ei välttämättä nyt tästä sen enempää, vaan keskitytään tähän. Eli tää on tosiaankin Prime.
Ja Prime on Hannu-Vertamma. Ja no Prime on niissä kuvissa, mitä mä otin. Tai mitä me otettiin mun kaverin kanssa silloin. Siihen mun Halloween shortsiin tai siihen shortsiin. Niin Prime on siinä Peppiinä kanssa hyppäämässä vastuisteita, mutta no ihan sama. Mä en edes muista sanoiks mä vielä. Mulla on niin huono muisti. Niin, että Prime on kuitenkin Hannu-Vertamma. Ihan sama vaikka mä sanoisinkin. Ihan sama vaikka mä oisinkin jo sanonut sen, että Prime on Hannu-Vertamma. Mutta Prime on ihana. Mä tykkään Primesta. Seuraavaksi tässä on Myrskytuuli. Ja Myrskytuuli on mun mielestä andalusialaisvuori, jos mä nyt ihan väärin niin tiedän. Joo, Myrskytuuli. Mä ostin Myrskytuulen sinä, tai siis niinku kun oli pääsiäinen, niinku, tai siis se mikä vilkkumispäivä onkaan liian, niin sinä päivänä ostin niinku tänä vuonna. Eli tää ei oo ollut vielä vuotta. Tää on ihana. Ja mä siis nytten esittelen niinku silleen esim. Niinku tallin heppuja se onkin, että mullahan ei oo tällä hetkellä mun tallialueella mitään heppuja, koska mä en oo vielä päättänyt niitä. Niin sit se ei niinku sillä joo. Niin nää ei nyt kukaan tällä hetkellä ole mun tallialueella, mutta totta kai jotkut tulee. Sitten tässä on Tippa. Mä en tiedä Tipan rotua, koska tää tuli mysteeribagista, niin joo. Mä en tiedä Tipan rotua, mutta Tippa on ori. Mä tykkään Tipasta kanssa. Jos mietitte tätä kaveria tässä näin, niin tää oli myös Tippa. Siinä Mysteerialaran maideessa tää on Tippa, koska tää on siis niinku mysteerilapsi käytännössä, mutta ei nyt keskity siihen. Mutta joo, Tippa on tällainen. Sitten on Florida. Florida on Shiretamma ja mä oon maalannut tätä vähän itse, koska tää oli niin naarmuutunut ja likainen, niin mä halusin tästä vähän puhtaamman, mutta tää on taas aika naarmuutunut ja likainen, eli no joo, mä en noita vuosia maalannut, että ne on ihan sama versio. Olikin, mä maalasin harjan ja sitten nää pompulat, tai nää, että ne on nyt violetit, että Florida on vähän erinäköinen kuin se alkuperäinen, mitä myydään kaupoissa. Mutta joo, tää on Florida. Seuraavaksi on tästä siitä rekasta tullut Ferro. Ferro on Quarter-ruudan ja Ferrossa on tällaisia ihmeellisiä tällaisia täpliä tai tollasia, mut mä en oo niin keskittynyt. Toi niitä täpliä oli enemmän, mut sit niitä on lähtenyt pois, kun mä oon käyttänyt tätä, koska on tullut kolhuja. Tää on 22 vuonna niinku tehty, mutta joo, tää on kyllä kans aika kiva. Seuraavaksi on Atta, ja Atta on Klydesdale tamma, ja no Atta on aika kiva tällainen. Mä tykkään tästä kyllä aika paljon, vaikka mä en silleen niin erityisesti tykkää niin kuin raskausrakenteisista, mutta Atta on kyllä kiva. Ja no Atta on ainut sellainen, minkä mä oon ostanut ulkomailta. No ei kauhean kaukaa Virosta, mutta ihan sama, joka tapauksessa tää on Atta. No sitten tuleekin tällainen vähän tutumpi kaveri varmastikin, ainakin osalle. Eli no Lara. Ja Lara on siis näissä Lara ja Mysteeri-videoissa totta kai. Niin Lara on tässä näin. Ja mä aina näyttelen Laraa ja mun kaveri aina näyttelee Mysteeriä. Joo, niin mä näyttelen tätä kaveria. Ja no Lara on andalusialaista, ainakin mun mielestä. Larastahan on niitä editioita aika montakin, että niistä mysteeribageista tulee se yksi kans. Mut mulla on tää tällainen vähän niinku vikällysöppä, ja siis täällä on vähän tuota punaista edelleen, kun me mun kaverin kanssa vähän ei ainakaan tehty mitään punaiseen tussiin liittyvää. Mut joo niin, tällainen on Lara. Ja no, otan sitten täältä tämä. Tää on Kristo. Ja Kristo on Laran niin kuin veli. Ja
Kriston veri on Silver, joka on vähän enemmän punainen kuin Lara. Tää on siis ihan punainen. Mutta on siis molemmat andalusialaisoreja. Ja no voitte varmaan arvata, kumpaa mä käytän enemmän. Tätä tässä näin. Muuten mä käyttäisin varmaan tätä enemmän, koska mä tykkään tämän värityksestä enemmän kuin tän, mutta en enää. Tää on ihan punainen. Joo, ehkä vähän saatan katua, mitä me silloin tehtiin, mutta no ainakin on hyvä Halloween hevonen. Joo, tässä on Kriston Silver. Sitten on Helmi. Helmi on tarkalleen ottaen Norjan vuonohevonen, mutta mä sanon ainakin aina vaan vuonohevonen. Niin, tamma. Ja no Helmi on Ässän niinku sisko tai mikä tyttöystävä haluakaan pitää tai ihan vaan muuten. Ei mikään, mutta no mulla se on niinku yleensä ollut niinku sisko. Tai kyllä se on nyt ollut tyttiskin, mutta ihan mitä vaan, se on joka tapauksessa Helmi. Seuraavaksi on Onks SIS 2024? Niin nyt mulla tuli mieleen, onko se 2023? Okei, en tiedä. Pahoittelen, jos olen väärässä siitä. Se on 2024 siitä, että se on 2024, mutta tää on ainakin 2023. Ja tää on Pluto ja tää on friisiläisori. Tää on tän näköinen. Mä sain tän mun kaverilta synttärilahjaksi tänä vuonna. Joo. Mun kaveri ei saanut multa synttärilahjaksi sleissejä, mutta onko sillä niin väliä? Ei. Sitten on Mysteeri. Laran. Ehkä voisiko sanoa BFF, en nyt tiedä silleen. Mutta tässä on Mysteeri, jota mun kaveri aina näyttelee niissä Mysteeri ja Laran videoissa. Ja no Mysteeri on tipanäiti. Niin kun. No mä oon pitänyt tätä Haflingerina, mutta pahoittelen, jos tää ei ole Haflinger oikeesti. Mutta mä oon pitänyt sitä Haflingerinä. Joten no se on mulla Haflinger-tamma ja tää tuli Leekon kanssa siitä Areenasetistä ja Mysteeri ei kauhean hyvin pysy pystyssä, että se niinku, no kyllä se silleen pysyy, jos se silleen asettelee silleen hyvin, mutta ei se silleen, jos sen vaan niinku laittaa näin, niin, siis laittaa vaan näin, niin ei se niinku pysy pystyssä, mut joo. Seuraavaksi on mun kaverin hevonen, eli tää ei oo mun hevonen, vaan on mun kaverin, mut on mullakin yksi mun hevonen mun kaverilla, siis sillä kaverilla, kenen tää on, koska se on vähän niinku mun silleen semmonen. No se on ainut mun kaveri, kenen kanssa me oikeastaan silleen leikitään sleissejä tai silleen kerääkään sleissejä. Tässä on Pisara. Pisara on isoinen hevostamma ja mä en ole selittää tästä tänne enempää, koska tää on mun kaveri, niin joo, tää ei silleen oo mun nimi. Sitten on Misti, jonka jalka ei nyt ole tässä, koska sen jalka on lähtenyt irti. Siis on sillä semmonen tekojalkakin, mutta mä en nyt sitä jaksa alkaa hakemaan. Ja no tätä mä en oikeesti ikinä käytä. Paitsi jossain sairaalaleikissä, mut siis ihan mitä vaan. Niin, tää olisi kyllä muuten tosi kiva, mutta niin en käytä ollenkaan. Ai niin, toi on muuten Trakehner-tamma toi yksi tuolla. No sitten on vähän samankaltainen hevonen. Tää on Haribo, jolla on yksi korva. Mutta mä en väitä, että täällä on yksi korva. Ja tää on myös maalattu. Ja no, tää oli siis alkuperäisesti se semmonen nime Beige, millä oli valkoinen harja. Ette ehkä tiedä, mutta joka tapauksessa semmonen sen näköinen. Ja Haribo on mulla Trakehner-ori. Mä en tiedä, onko se alun perin ollut Trakehner, mutta tää on täälläkin mulla Trakehner-ori. Seuraavaksi on Spirit ja Jupiter. Ja nämä on niinku veljekset. Nämä on niinku samanmallinen hevonen, mutta eri värisenä. No Spirit on tää musta ja tää on niinku mustangi. Ja Jupiter on tää tämän värinen.
Ja Jupiteria mä oon pitänyt Haflingerina, mutta en mä tiedä, tai ei Haflinger, Hannoverina. Mut en mä tiedä, onko tääkin oikeesti Hannover vai onko tää oikeesti Mustangi, mutta ihan mitä vaan, nää on nyt eri rotuset. Ja Jupiterista semmonen hauska fakta, että se vihaa pinkkiä. Tuutte varmaan huomaamaan sen jossain videoissakin sitten, mutta tää on semmonen juttu ainakin tästä hevosesta. Ja no tästä ei oo mitään oikeastaan muuta sanottavaa. Seuraavaksi on Laku. Laku on vanhus. Laku on kirjaimellisesti tosi vanha. Meidän leikeissä. Ei se nyt oikeasti oo kuin vuoden 22, että ei tää nyt oikeasti mikään vanha oo, mut siis tää on papparainen meidän leikeissä. Ja kiva kun mulla ei niinku edes oo housuja, mulla on home, mutta joo, ei mitään siitä. No, Laku on tämmönen... Mikä se... Norikumin hevonen, joo, Laku on Norikumin hevonen ja Laku on ori. Semmonen on Laku. Ja Laku ei myöskään pysy kauhean hyvin pystyssä, tai silleen, että kyllä se nyt pysyy silleen, mutta se kaatuilee aika usein. Seuraavaksi on Kimple. Ja no, sitten on tää Kassu. Myöskin. Eli Kimple ja Kassu on niinku sama hevonen, paitsi että Kimple mä oon tehnyt naamaan tällaista jotain kauheaa. Mä tykkään enemmän Kassusta kuin Kimplestä, mutta ihan miten vaan. Tää oli siis ennen Kassu. Mut sit, kun tää oli huonommassa kunnossa, niin mä tein tälle tämmöset rumat tonne naamaan, kun mä sain tänne. Ja sit tän nimeksi tuli Kassu, ja tän nimeksi tuli Kimple. Eli joo. Kassu ja Kimple on Hannover ruunia. Ja mä tykkään näistä molemmista, mutta mä tykkään Kassusta vähän enemmän. Nämä on molemmat tosi kivoja. Seuraavaksi on Zebra. Zebra on Knopstrup-ori. Ja no Zebra on ihan kiva. Joo. Sitten on yksi näistä kolmesta. Se yksi on siis mun kaverilla. Eli mulla on nyt tässä 2. Vaan mulla on se niinku ihan niinku ensimmäinen, mikä näistä on tullut. Tai niin se niinku ruskea tai se semmonen, minkä nimen mulla nuppu. Ja se on toki saman rotunen kuin nääkin. Sitten tässä on Siru, tää on tämmönen valkoinen persio. Ja sitten vielä tää on itse maalaamaan tämmöseksi laikukkooksi. Tän nimen Aladdin. Mutta esim. Siinä arvotaan hoitohevosta mä sanoin, että alluksi mun kaverin, koska ei aina jaksa Aladdin sanoa tai kirjoittaa. Esimerkiksi niin siinä lopussa luki Allu, mutta tää on oikein nimen Aladdin, lempinimi Allu. Ja sitten on Siru. Ja ne on konnemäärätammoja. Niin kuin nuppukin on konnemäärätammo, mutta se ei nyt ole tässä valitettavasti. Sitten on taas yksi andalusialainen, vaikka ei yhtään näitä andalusialaisia, mutta kyllä tämä mun mielestä on oikeasti andalusialainen. Tää on Flikka ja tää on andalusialaistamma. Tän nimi oli ensin Donna. Mut sit mä muutin sen, koska mun kaverilla on yksi hevonen, jonka nimi on Donna. Ja toki meillä on aika montakin heppaa, jotka on saman nimisiä, mutta koska se oli mulla lainassa, yhdesti niinku Pisaraa mulla nyt lainassa, niin sitten mun piti muuttaa tän nimi Flikaksi. Ja se on ollut siitä lähtien Flikka. Sitten kukaan ei ainakaan osaa arvata, mistä on idea otettu, mutta sitten on tämmönen vähän uudempi heppa. Tää on 2025 uutuus. Tää on tää Marwari-ori. Ja tän nimi on Fire. Niinku, no ei ole niks niinku keiju. Joo, mä tykkään tästä ihan sikana. Tai niinku, tää on tosi kiva, koska tää on niinku tosi niinku tämmönen niinku yksityiskohtainen mun mielestä. Tai sillä tää on niinku... Mä tykkään tästä sillä aika paljon. No toki jotkut hepat on yksityiskohtaisempia, mutta mä tykkään tästä silti, koska täällä on niinku kaikki tällaiset yksityiskohdat ja silleen. Niin tää nimi on Fire. Ja mun kaverilla on sit hyvä, kun mulla on tää, ja sit mun kaverilla on se Parsa ja se Tamma, niinku, että meillä on tää perhe niinku kokonaan. Ja niitten kaikkien nimet alkaa F-llä. Tää on Fire. Sitten on Pony taas. Sitten on tässä Cash.
Ja tässä on Welsh Pony Ori. Mä muistan, että mä sain joskus synttärilahjaksi. Mä toivoin sitä niinku vennyn cashia, mutta kuulemma sitä ei enää saa niistä. Tähän ehkä suutuin, no ei nyt sillä lailla, se vähän harmitti mua, että sitä ei saanut enää, mutta no, tää oli ihan kiva ja mä nimesin tää cashiksi. Jotta on tämmönen. Miksi teillä pitää olla niin kaukana? No, seuraavaksi tässä on Storm Primin. Eli tuolla sisko, veli. Anteeksi, Storm on niin kauhean pahoillani. Mut siis mä luulin eka Stormia tammaksi, kunnes mun kaveri lähesti. Oot sä ikinä kattonut tänne alapuolelle? Mä olin silleen en. Ja sitten se oli silleen, tää on Ruuna. Sitten mä olin silleen, mitä? Koska se nimi oli siis joku Rose. Tuli siitä muuten mieleen, että täällä on Rose. Mulla ei ollut aikeissa esitellä, mutta tässä on Rose, jolla on tämmönen ihan sikautoharja. Jotkut sanoo, että nää on niinku feikkisleissejä, mutta oikeesti nää ei ole feikkisleissejä, mutta en mä tätä kyllä silleen käytä. Mutta tämmönen on kuitenkin. Kyllä mä tätä silleen joskus käytän jossain leikissä, mutta en esim. Videoissa. Mutta jos on Rose joka tapauksessa. Niin Storm on Hannover Ruuna. Ja Storm on tämmönen, joka tuli myös siitä rekasta. Niin kuin myös Silver tuli siitä rekasta. Seuraavaksi on Jekku. Jekku on Quarter Ruuna. Ja siis tää sukupuoli täällä on ihan sikauta. Se on niinku kolmio. Mutta veikkasin, että se on Ruuna, koska se tammalta tai ollenkaan näin niin. Tai siis se tuolla oleva juttu. Joo, niin mä tykkään tästä kanssa aika paljon. Seuraavaksi on taas 2025 uutuus. Tää on tää Andalusialaistamma. Ja tän nimi on Fanta. Vielä 2 vikaa ennen noita varsoja, noita kysenaisia. Tää on noita. Sitten tässä on Ular. Ular on, eikö se ole joku perunpaso tai pasofiino, mikäli onkaan, niin ori. Tää on kiva. Ja viimeisenä semmosena niinku käytännössä tavallisena heppana niin on Lemon. Lemon on, mä en tiedä, että tää on rotua. Mut joo, Lemon on joka tapauksessa Ruuna. Ja mä tykkään tästä tosi paljon. Paitsi että tää on aika naarmuutunut, koska mulla ja mun kaverilla joskus vähän rajut leikit. Ja jostain syystä just nää valkoiset häpät on aina niiden leikkien kohteena. Niinkun miksi? Miksi just nää valkoiset? No en tiedä, joka tapauksessa. Siirrytään varsoihin. Tässä on ekana tällainen varsa, joka on Mysteerin ja Laran maidessa myöskin löytää tän hepan. Tän varsan siis. Täällä ei oo varsinaista nimeä. Tai kun millään varsalla ei oo varsinaista nimeä. Mutta on siis, kun joskus niin kun mä ja mun kaveri leikittiin sellaista leikkiä, se oli varsoi, niin tän nimi oli siinä Ella. Eli tää on nyt niinku Ella sitten, vaikka siinä Mysteeri ja Lara My Day-videossa tän nimi oli Lego. Mutta tää on nyt Ella, koska tää oli meidän leikissäkin Ella. Ja me kutsutaan tätä aina Ellaksi. Seuraavaksi on tällainen varsa. Täällä ei oo nimeä. Täällä on mitä? Okei, mä taidan olla vähän sekasin jo, mutta siis täällä on sydän tossa otsassa. Mä taidan olla katsonut liikaa Vennyn videoita, kun mä sanoin, että täällä on muru. Mä oon niin outo. Mä en edes sanonut ton rotua, mutta kun mä en tiedä sitä. Ja tää on mun mielestä Oldenburg. Niin tää on mun mielestä Oldenburg tammavarsa. Joo. Sitten ei alkaa jaksako hevosta nyt leikki dominoa. Voitte sitten leikki kohta, mut ei nyt. Joo, tässä on tää joulukalenterista tullut varsa. Tää on vähän outo tää tän iho, mutta ihan miten vaan. Mä tykkään tästä kuitenkin. Tai tän niinku karva on tällainen vähän, no ihan. Mä nyt sanon mun rehellisen mielipiteen, niin tän karva näyttää siltä, että tää on jotain kanannahkaa. Tai niinku, että tää on mennyt ihan kananlihalle kokonaan, mutta siis tää on muuten tosi kiva.
Rakentaisitko? Kiitos tähän hevoseen. Noin. Tällainen. Tää on. No ei täälläkään tietysti ole sukupuolta tuolla, mutta joo, ja mikä mä tiedän, että rotuakaan. Sitten on tällainen lipitsavarsa, mutta tästä puuttuu yksi varsa. Tänne se ruskea versio, koska mulla on sekin. Mutta tässä on nyt tää harmaa versio. Täälläkään ei ole nimeä, mutta on lipitsa. Eikä täälläkään ole sukupuolta, mutta mä oon pitänyt tätä tammavarsana. Tai milloin orivarsana ja milloin tammavarsana, mutta ihan miten vaan. Seuraavaksi on taas tämmönen varsa, kuka oli siinä mun ja mun kaverin leikissä. Ja tän nimi oli siinä leikissä Kasimir. Älkää kysykö, mutta joo, niin tää on nyt Kasimir. Ja tää oli siinä leikissä orivarsa, mutta täällähän ei oikeesti ole tuolla sukupuolta. Tää oli siinä leikissä Haflinger, mutta oikeestihan tää on mun mielestä Issikka, koska tää tuli siitä joulukalenterista. Seuraavaksi on tämmönen hyvin kyseenalainen. Tästä oli tarkoitus tulla salama. Mut tän väri ei oikein onnistunut ja sen jälkeen mä tein tälle poskatussilla. Pinkit kaveet ja pinkin harjan ja hännän. Tää on siis niin kuin ton harmaan varsan sisko. Joo. Mennään nyt näihin yksisarvisiin. Tai näihin mitä taikahevosia onkaan. Joten tässä on ensimmäinen. Ja tää on tällainen mä sanon, että tää on joku sateenkaarivarsa. Sateenkaari siis tällainen heppa, koska tää on niinku sateenkaari tuolla vähän. Ja no tää on ihan kiva. Silleen en mä nyt näillä kauheasti silleen leiki, mut jos mä leikin, niin kyllä mä näitä kaikkea sillä käytän, koska näitä niin vähän. Mut joka tapauksessa tää on ihan kiva. Tällä ei lue sukupuolta tuolla, tai siis näy. Joo, joka tapauksessa. Mä oon pitänyt tätä tammana, koska sit mulla on tällainen. Meillä on totta kai irronnut häntä. Mutta siis tällainen. Ja tää on varsa. Tääkään ei ole näy sukupuolta. Mutta tää näyttää ihan tältä, joten tää on ollut sitten tän niinku äiti. Tää on ollut tän äiti leikissä. Meidän. Sitten on tällainen siivikäs hevonen. Koska mä en tiedä miksi näitä siivekkäitä hevosia kutsutaan semmoisella hienommalla nimellä, niin mä sanon nyt vaan siivikäs hevonen. Jos tää on ainakaan väärin. Koska Pegasus on niinku sellainen, kello on myös sarvi. Joo, ihan sama mitä mä selitän ees. Joo, niin tää on tällainen aika kasvillinen tai tällainen, täällä on tämmösiä kasveja, sitten nämä siniset siivet. Eikä näytäkin ihan tammalta. Tää on ori. Se mua vähän häiritsee, koska ori. Se mua vähän häiritsee, koska näyttää ihan tammalta ja sitten mulla on niinku vaan yksi tamma. No, toki muista vaan yksi ori, mutta kuitenkin. Tää on ihan ok. Tai koska en mä mihinkään tarvitse siivekästä hevosta. Tai sillä tää on niinku yhtä arvokas mulle kuin nää kaksi. En mä niinku tarvitse mihinkään jotain yksisarvista tai siivekästä hevosta. Niin sitten. Sitten on vikana tällainen sininen hevonen. Jolla on tällaisia limevihreitä ja tollasia. Siis mä muuten leikkaisin täältä tän irti. Tekisin tolle jotain ja maalaisin tän. Ottaisin tän niinku ratsastuskoulu tai siis tallikäyttöön ihan silleen. Mutta koska tää harja, niin eihän tähän nyt mitään satulaa voi tunkea. Tai siis kyllä varmaan tuonne harjan alle just mahtuisi satula, mutta siihen ratsastaja niin ei. Mut koska mä tykkään tän asennosta niin paljon, mä tykkään tästä. Tää näyttää siltä, että tää laukkaa jossain. Mä silleen kuppeli. Joo, tää on ori kans, mutta mistä mä nyt välin, vai onko näille se rotuja, on ihan sama joka tapauksessa. Tällainen. Se oli mun ihan viimeinen heppa, eli tässä on niinku mun sleiskokoelma. Mut me nähdään ensi videossa. Moikka!